mikä sulla tässä on? Piirustus? Kelekka. No niin, moottorikelekka. Oot sä ite tämän piirtänyt? Kyllä. Aika hieno. Katohan, tämähän on... tuossa on tuommoinen teksti kuin lynksi ja sitten on vielä turpo. Tämä on turpokelekka. Jouttuko moottorisahaveistäjä sulle tämän tukista tekemään? Kyllä. No niin, siinä sitä haastetta on kuule moottorisahaveistäjälle, kun tukista tekee tämmöisen moottorikelekan kuule veistä.